nousi jo maalipörssin 10. sijalle 12 maalillaan sarjassa, kun siitä sitten tulee paikkaa! Loistava paikka uudestaan, pääsee lataamaan ja vielä saa pidettyä kiekkopojat kiekon alueella. Savijoki heittää eteenpäin, kiekko pomppii kulmaukseen edelleen. Kiekkopojat saa pidettyä kiekkoja jälleen Helanderilta huipputorjuntamaalilla. Loistavia paikkoja vierasjoukkueella siirtyä tässä ottelussa johtoon, mutta Helander kestää maalillaan heti välittömästi paikallaan, mutta siinä on myöskin puolustus hoitamassa tilanteen. Keuva hakee vauhdit oman alueen kautta. Ring keskikaistaa hyökkäysalueelle. 40 pisteen mies on nyt 41 pisteen mies tämän laukauksen jälkeen. Napakka laukaus ylös ja Keuva HT siirtyy tässä kamppailussa 1-0 johtoon. Airo eteenpäin, Ring, nyt on Ring tulossa sitten hyvällä vauhdilla, hyökkäys alueella, laukaus tulee puolustajalta Kuoppalalta. Suora hyökkäys, Kuoppala laukoo kiekon maaliin, kauden toinen maalipuolustaja Joni Kuoppalalle. Kesyrangaistus ehkä omaa makuun, mutta en ole ennenkään, niin en nytkään lähde arvioimaan tai arvostelemaan rangaistuksia. Siitä kiekko maalin edustalle ja sieltä tulee seuraava maali. Ja se on Jasper Rantanen, Keuruun oma poika, joka laittaa tämän ottelun lukemat 3-0. Jasper Rantanen maalin edustalta napauttaa. On kyseessä, mutta pakkihommat hoituu. Sieltä sitten tulee Keuva linjalla, kääntää maalin edustalle ja sitten uutta paikkaa! Joni Airo! 13 maalia kasaan tälle kaudelle. 4-0 lukemat. Viime kauden Mestiksen maalikuningas. 30 osumaa viime kaudella, nyt on 13 kasassa. Tila on vähissä, jälleen Ansas tulee siinä kamppailemaan tilanteeseen. Romakka Niemi lähtee nostamaan viivasta, tulee maali edustalle, pääsee laukomaan. Tämän Keuva selvittää ja sitten lyödään mailla poikki Keuva pelaajalta tilanteessa. Kangasniemeltä maali edustalla, ankaraa kamppailua, missä kiekko on, se on siellä maali edustalla ja se on loppujen lopuksi hallussa. Ja sitten latvialaispuolustaja Antas näyttää maali edustalla, että tänne ei ole. Maalin edustalle. Rantanen. Menee nurin siellä maalin takana ja siitä pääsee kiekkopojat maalipaikkaan ja siitä myöskin laittaa tämän tähän otteluun ensimmäisen maalinsa, kavennuksen 4-1. Onko Kovaniemi, joka siinä lopulta sitten maalin kulmalta kiekon maaliin laittaa, loistavan ottelun pelannut. Vaarala tulee antamaan painetta, mutta kuka sen kiekon sieltä sitten lopulta kaivaa, sen saa Keuva. Lennström lataa kiekon maaliin! Oskar Lennström napauttaa ensimmäisen Keuva-maalinsa. Tämän kauden ensimmäinen maali Oskar Lennströmille. Antsasin rangaistusta jäljellä, kiekkopojat pitää kiekon alueella huviat kunnossa. Siitä sitten tulee seuraava maalintekopaikka, Kompe maali edustalta ja sitten on Lahtinen torjumassa siellä. Mikko Lahtinen, alkuillan juhlakalu siellä maali edustalla yhdessä Helanderin kanssa. Jopa kestää joukkue täysilukuiset ja nyt pääseekö siitä sitten Antsans laittamaan tyhjiin. Artur Antsans rangaistusaitiosta pois, Keuva saa pelattua kiekon hänelle, Antsans yksin läpi kohti tyhjää maalia ja lopputulos on sitten kuvissa nähdyn kaltainen. Keuva pelaa vielä kiekon maalille, siinä on ohjaus myöskin matkassa, siinä Rantanen pääsi ohjaamaan kiekko maalin taakse, se kun nyt pelataan pois ja Keuva ottaa tänään
3 pistettä lukemin 6-1. Lopuilta nuo muut ottelut, nimenomaan miten nuo muut ottelut sitten päättyvät.